FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi. Tästä Valencia ei ole kiinnostunut neuvottelemaan espanjalaisen keskikenttäpelaajan Carlos Solerin myymisestä Real Madridiin, kertoo Superdeporte. Lehden mukaan Solerin, 21, nykyisessä sopimuksessa on 80 miljoonan euron ulosostoklausuuli, eikä Valencia aio laskea hintapyyntöään. Soler sai debyyttinsä Valencian edustusjoukkueessa lokakuussa 2016, mutta hän on ehtinyt esiintyä Los Chen-paidassa jo 54 kertaa. Valencia aikoo vahvistaa miehistöään ensi kesän siirtomarkkinoilla, mutta useiden lähteiden mukaan seuran on myytävä joitain pelaajiaan ennen uusien vahvistusten hankkimista. Solerista on kaavailtu Valencian projektin keskeistä osaa, joten Real Madrid ja muut kiinnostuneet joutuvat pulittamaan hänestä täyden hinnan, mikäli he haluavat nuoren taiturin riveihinsä. Liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.